Nyt se alkoi vaan huutaa. Perro! Hyvä perro! Kävely vielä! Onko? No tällä. Kato! Se Se kävelee ihan miten sattuu. No kävelehän nää muutkin täällä. Käveleekö? Onko ne nyt aukas sun silmät? Sillä aikaa kun mä otin pihalla, niin ne aukas silmät vai? Herranjestas. Oho! Vau! Kohta ne kuule juoksee ympäri taloa. Perro! Perro, senkin tyhmä poika. Menettiin sille siitä. Onko toi Kringo? Moi piku Kringo. Mä veikkaan, että Kringo ei vielä kävele. Hölmö. Kato nyt. Oho! Siellä meni käveli. Siis miten ne yhtä aikaa rupee kävelee? Kato vaikka. Vähän kiusataan. Vau! Aina ei välillä jonkun askeleen ottaa. Oh. Et sä Ja hännät vaan heilu.